Oikein mukavaa keskiviikon alkuiltaa ja tervetuloa hyvät katsojat MTV-katsomon lähetykseen Espooseen. Liigakiekkoa on luvassa. Kiekko Espoo vastaan Rauman Lukko on homman nimenä. Kauden ensimmäinen kohtaaminen näiden joukkueiden välillä. Ja kyllä varsinkin kivikova Kiekko Espoo on liigan tämän hetken yksi kuumimmista joukkueista. Niin kuin kuntopuntari viiden edellisen kierroksen osalta osoittaa 4 voittoa 5 edellisestä. Ensimmäinen kohtaaminen vuonna 1992. Ja viimeisin ennen tätä iltaa sitten kaudella 2015-2016. Steven Jandrich pistää kiekkoa maalin eteen. Repo Rimpinen patjoiden välissä. Kiekko pelattavissa. Rimpinen on pitkällään. Ja siellä nyt pelaajat eivät tiedä missä kiekko on. Peli vieletään poikki. Rimpinen ja Kiekko Espoo kestää tämän Lukon ykkösketjun vyörytyksen maalille. Jami Krannila, Sebastian Repo, Steven Jandrich tämä ykkösketju nyt siis kasassa. Muurasta lähtöisin. Muura IK on kasvattaja. Ja ennen Lukkoa pelasi KHL:ssä sekä Timrossa Ruotsin pääsarjassa. On aiemmin pelannut liigassa. Purin ässissä, kun siinä on illan ensimmäinen osuma. Steven Jandrich ja kauden 8. maali. Lukko voittaa hyökkäyspään aloituksen ja ykkösketju muovattu sellainen asialla. Steven Jandrich maalin tekijänä ja vierasjoukkue johtoon. Kypärä päästä, näin hän joutui nopeasti vaihtoon vetäytymään. Ja siellä edelleen tuo kypärä likipitäen B-pisteellä on, kun Aleksi Laakso ja nyt on lähellä! Ja kiekko, se on maalissa! Kiekko Espoo tasoittaa 1-1. Muutaman kimmokkeen jälkeen. Janne Hämäläinenkö se maalintekijä lopulta on? Vai Aleksi Laakso? No, kiekko pomppii viivaan Stenqvistille. Jandrich jättö Stenqvistille. Repo ja ohi, mikä torjunta! Mailalla torjuu Rimpinen tämän Revon one-timer-yrityksen. Ja otetaan nyt sitten sanoja takaisin. Tässä jo meni liiallisen hehkutuksen puolelle. Se on tolppa, josta kiekko kimpoaa Rimpiselle. Joten kiekko irtoaa kuitenkin Hodorenkolle ja sitä kautta Kuhlman. Morod tavoittelee Kuhlmania ja maalin eteen, kiekko maaliin lopulta, vaikka Rimpinen yrittää heittäytyä. Antoine Morod huutaa siinä, että come on! Ja Lukko siirtyy 2-1 johtoon. Antoine Morod maalin tekijänä. Pontus Westerholm. Siellä on Miro Keskitalon maila pudonnut jäänpintaan. Hän joutuu puolustamaan nyt tilanteessa ilman mailaa. Saa sen siinä poimittua, kuten kuvassa näkyy. Ja verkko heiluu. Linus Nyman. Lukko 2 maalin karku matkalle. Kauden 3. maali Nymanille. Ja Lukko itselaispuolustajan kanssa. Heikkari saa pelattua kiekon itselleen ainakin hetkellisesti. Siinä epäonnistuu puolestaan Jandrichin laukaus. Nuutti Viitasalo toimittaa viivasta ja ohjuri menee kimmokkeiden kautta maaliin. Lukko jo 4-1 johdossa. Aikamoista menoa tällä hetkellä raumalaisilla. Nytkö se peli-ilo alkaa löytyä? 10 maalia Jami Krannilalle täyteen tämän liigakauden osalta. Viimeiset 10 sekuntia. Ja Rauman Lukko tulee ottamaan täyden pistepotin kovavireiseltä Kiekko Espoolta. Se voittaa tämän ottelun lukemin 4-1. Tomi Lämsä ja kumppanit saavat varmasti olla tyytyväisiä tämän illan esitykseen. Se oli kaiken kaikkiaan varsin tasapainoinen.